yksi testikäinen ei ole ihan varma aina. Että... Se on just siinä, kun se ei niinku sano mitään. Se pitäisi testata joka aamu, että se on kokoinen. Tässä on semmoinen pikatesti kotona. Semmoinen, niin kuin, että voisi testata joka aamu, että vaan semmoinen. Oireita takaa. Joo, jos on se diagnoosi. Joo, joo.